Niin. Nyt ollaan tultu tänne ravintola Kruuna ja Klavaa taas jälkipeleihin ja täällä haastateltavana Tuukka Hakala, Faaro, kutsuttu ja Jirka Järvi, pelaajaksi kutsuttu. No niin. Peli päättyi 1-5. Ensimmäinen peli tästä, jossa 2 voitosta pääsee jatkoon. Nyt häviö. Miten se alkoi, Tuukka? Ja peli, no se alkoi meidän osalta melkein yhtä huolesta kuin se loppui, että ei me pystytty pistämään GFT varmaan peliin tänään kampoihin oikein mitenkään. Että hyvä jakso oli siinä ekan jakson lopussa, jossa oli vähän yritystä ja saatiin se kannusmaali, mutta kyllä sen jälkeen aika selkeää oli, että kumpi joukkueessa voittaa ja me ei ollut. No, mitäs Jirka koki tämän pelin, kun tuntuu, että keltaisia kortteja oli pelaajilla enemmän keltaisen kortin hankkijoita pelaajia kuin niitä, joilla ei ollut keltaista korttia tässä pelissä. Kovaa sieltä näytettiin ainakin välillä ottavan. Tietysti pelitilanteesta tulla. Sun soitossa taas voi kortit. Mutta ja samalla linjalla on tullut, että se aika lailla yksi joukkue tänään oli. Ei meillä niin sanotusti kauheasti ollut siinä sanassa. En tiedä mistä sitten lähtien. Huomenna seuraava ottelu. Mitä Emmeltä GFT lyömiseen huomiselle? No vuorokausipoilla on vaan aikaa, että ei me ole muututtava, mutta kyllä meidän joukkue pystyy paljon parempaan ja se on huomenna näytettävä, taikka sitten tänä kaudella ei enää näytetä mitään. Että viimeinen mahdollisuus on sitten saada tämä peli toimimaan huomenna kello 15, kun alkuvirus tulee, niin sitten on oltava jalkojakin mukana myös meillä, ei vaan vastustaa. Jirka, ysketyn pelaajia kun kuitenkin on. No kyllä se täytyy, ei meillä mitään tää kaudellakaan, että pelataan sitä omaa peliä, mutta ei se kävelemällä tullut. Tietysti varmasti syitä monia, että minkä takia se liike ei tänään ole ehkä sillä tasolla kuin pitää, mutta ei niiden taakse oikein voi mennä. Mutta että huomenna on aihetta. No keskiviikkona pelataan sitten. Ei kyllä, ei siinä muuta. Ei siinä ole muuta vaihtoehtoa, kyllä se voittanut haettava ja eihän meidän joukkue aina enää hengeten ole, että nyt se vaan oli ja huomenna se ei ole. Se löytyy, se on pakko löytyä, jokainen meidän pelaaja sen tietää ja me se asia hoitaa ja keskiviikkona sitten ratkaistaan. Pelihän oli aika erilainen kuin aikaisemmin GFT:n pelit, jossa Leijonat on kyllä yleensä hakanneet GFT:n joukkueen. Ja kyllä liike oli huono tänään, että se on yksittäinen tekijä. Ja sitten kun ei liikuttu, niin ei myöskään ajateltu, että olisi sillä saatu painattua sitä parasta liikettä. Mutta ilmeisesti näillä eväillä huomiseen otteluun voittoa hakemaan. Kyllä, se on nyt pakko voittaa ja se otetaan. Selvä, kiitokset.